Jep, joo. Tässä on ehkä se pahin ja rankin vittu rappiotubettaja ever. Eli K to the I. Kaitsu. K-I-A. Ei. Ja nää kaverit. Muistakaa tuo merkki. Tuon paskokalja erottaa tästä kaunista kuparista rinkulasta kaulan päällä. Muistakaa se. Joo. Tossa. Tää täytyy olla mun 4. YouTube-video. Kai ne joku katsojan saa aina joskus. Eikä tulevaisuus. Vittu, arvokaa kiinnostaako mua. Vittu oikeesti pillun palakaa, että vittu kattoko näitä kukaan. I'm still here, I do what I do, and I don't give a shit. Nopeasti, kerro itsestä. Olen 50-vuotias jampa. Jotain paljon vittu mikään kiinnostaa. Elämäni ainoa asia, joka oikeastaan kiinnostaa, mun tyttäreni. Tyttärä täyttää 19 helmikuussa. Muuten mä oon ihan tarvittaessa vittu sairaan tai mitä te uudestaan näkemään. Mä otan vastaan vinkkejä. Se haluatte mun tekevä. Ja mä teen. Ja mä en oo mikään back out asshole pussy motherfucker. Tee. Muistakaa. Miettikää vähän, mitä pyydätte. Mutta jos rahaa tarvitaan tarpeeksi, mä teen.